Olette nyt nauraneet kanssamme kuukauden. Kiitos teille kaikille. Oletteko huomanneet, mihin nauru vaikuttaa? Missä se tuntuu? Tuntuuko se missään? Jos olette joka päivä avanneet nauruvideon, onko siitä tullut tapa? Kaipaatteko sitä? Nauraa voi vielä joulukuussakin. Ei tarvitse lopettaa marraskuuhun. Tarkoituksena oli kiinnittää huomiota siihen, missä säännöllinen nauru tuntuu, ja naurun lisääminen kuuluu koko elämään, ei pelkästään marraskuuhun. Joten etsikää tapoja nauraa. Minä itse nauran Skypeissa 5 päivänä viikossa. Laitan tuolla linkeissä löytyy sitten tietoa lisää siitä, mutta se on niin helppoa. Skypeissa voi nauraa missä tahansa, kunhan on tietokoneyhteys tai älypuhelin, jossa on Skype. Meillä on ollut ihmisiä, jotka ovat nauraneet autossa, juna-asemalla. Ja itse perjantai-aamuisin, kun en vedä, tai aamupäivisin, niin monesti makaan sängyssä, laitan kuulokkeet korville ja ai että, on ihana aloittaa päivä sillä, että nauraa yhdessä ihmisten kanssa. Huomioikaa nauruanne, nauttikaa naurusta. Oikein ihanaa joulun alusaikaa. Kiitoksia teille kaikille naurajille, kaikille videon tekijöille ja erityinen kiitos Pietilän Hannalle, joka on auttanut koko tämän projektin aikana tehden siellä piilossa olevia töitä. Niitä, joita kukaan ei näe ennen kuin ne vasta valmistuvat. Kiitos Hanna, kiitos kaikki.